Eli tervetuloa seuraamaan tätä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen verkkolähetystä koronarokotuksista. Minä olen Marko Lähteenmäki ja paikalla meillä ovat täällä asiantuntijalääkärit Emma Kajander ja ylilääkäri Anna Nohynek vastaamassa teidän katsojien ennalta lähettämiin kysymyksiin. Viittomakielen tulkkauksesta tänään vastaavat Sandra Aaltonen ja Pirjo Falk. Tämä lähetys tulee jälkikäteen ruotsin kielellä tekstitettynä saatavilla THL:n YouTube-kanavalle ja dupattuna englanniksi, viroksi, arabiaksi, soraniksi, venäjäksi ja somaliaksi myös nähtävillä THL:n YouTube-kanavalla. Saimme siis taas todella paljon teiltä kysymyksiä, noin 1000 kappaletta. Kiitos kaikille aktiivisuudesta. Valitettavasti emme mitenkään ehdi vastaamaan niihin kaikkiin, mutta Emman ja Hannan esitykset on rakennettu siten, että niissä vastataan mahdollisimman moneen. Ja sitten esitysten jälkeen käytetään jäljellä oleva aika yksittäisten kysymysten läpikäymiseen. Saimme taas tällä kertaa useita kysymyksiä, jotka liittyvät teidän omaan henkilökohtaiseen terveydentilanne. Sellaisiin kysymyksiin emme valitettavasti voi täällä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella vastata. Niiden osalta kannattaa olla yhteyksissä suoraan hoitavaan lääkäriin tai omaan terveyskeskukseen. Koronarokotuksen järjestämisestähän vastaavat kunnat, eli se mistä, milloin ja minkä ikäiset kulloinkin missäkin kunnassa rokotuksen saavat, niin se kannattaa tarkistaa esimerkiksi oman asuinkunnan verkkosivuilta. Ja muistutuksena vielä kaikille, että koronarokotehan on kaikille vapaaehtoinen, se on maksuton. Ja vaikka rokotuksen ottaminen on vapaaehtoista, se kannattaa ehdottomasti ottaa, sillä rokotukset ovat erittäin tärkeä osa tämän koronavirusepidemian selättämisessä ja auttavat meitä osaltaan palaamaan kohti normaalia. Ja lisätietoja rokotuksista löytyy THL:n verkkosivuilta osoitteesta thl.fi/koronarokote. Mutta tämän pidemmittä puheitta siirrytään itse asiaan. Emma, ole hyvä. Kiitos Marko. Ensin lyhyt katsaus koronarokotustilanteeseen Suomessa ja vähän myös muualla maailmalla. Eli EU:n alueellahan on nyt 4 erilaista rokotevalmistetta, joilla on myyntilupa. Ja näistä nämä 3 ensimmäistä on meillä jo käytössä. Ja yksi rokote sitten vielä odottaa meidän omia ohjeistuksia siitä, miten tämän kanssa edetään. Näistä 2, eli BioNTech, Pfizerin Comirnaty ja Moderna rokote ovat näitä mRNA-rokotteita, hyvin samankaltaisia. Ne annetaan 2 annosta noin 12 viikon välein ja niissä pieni ero siinä alaikärajassa. Muuten hyvin samankaltaisia rokotteita. AstraZenecan Vaxzevria-rokote on adenovirusvektorirokote. Siinä myös samantyyppinen annostus, mutta tällä hetkellä meillä nyt kansallisen ohjeistuksen mukaisesti sitä annetaan vain 65 vuotta täyttäneille ja sitä vanhemmille. Tämä 4. rokote, joka vielä odottaa meidän kansallista ohjeistusta, on myös adenovirusvektorirokote. Se eroaa näistä kaikista muista rokotteista sillä tavalla, että se on vain 1 annoksen rokote. Lähiviikkoina päätetään, miten sitä tullaan Suomessa käyttämään. Nyt kun lomat lähestyy ja ihmiset suunnittelevat mökillä oloa, niin huomataan, että tulee paljon kysymyksiä tästä annosvälistä. Meidän suositus tällä hetkellä on tämä 12 viikon annosväli kaikkiin näihin rokotteisiin. Mutta se on toki noin, eli se, ei se ihan päivän päälle ole. Ja sitten jos se siitä myöhentyy, niin se otetaan mahdollisimman pian. Ei tarkoita sitä, että pitäisi aloittaa mitenkään alusta, jos ei ole 12 viikon kohdalla ottanut toista annosta. Se, mitä me nyt tiedetään optimaalisesta välistä, kertoo, että kyllä tämmöinen niin kuin vähän pidempi väli näissä rokotteissa on varsin hyvä sen kannalta, että minkälainen suoja sitten loppupeleissä kehittyy. No, tässä on paljon lukuja ja nämä ei ole aivan tarkkoja. Mä otin tämän mukaan, että tätä näytettiin viime kerralla myös, kun oli kansalaisten webinaari. Ja tästä näkee niin kuin jonkin verran semmoista osviittaa, minkälaisista rokotemääristä puhutaan. Ja nythän me ollaan tuossa kvartaalikakkosessa, eli Q2. Ja nähdään, että meillä on niin kuin tämmöinen voimakas rokotemäärien lisääntyminen meneillään.
varsinkin Pfizerin rokotetta tulee erittäin isoja määriä ja viikoittain tulee useita satoja tuhansia annoksia rokotteita. Tässä on nyt sitten tietysti vaikuttaa niihin meidän lopullisiin määriin myös se, miten me näitä rokotteita käytetään, ja nyt tällä hetkellä mä olen laittanut AstraZenecan tuonne vähän sulkuihin, eli nyt kun meillä on AstraZenecan rokotteeseen ikäraja 65 vuotta, niin meillä ei ole enää kauheasti henkilöitä Suomessa, jota rokottaa tällä rokotteella. Meillä on maassa jo sen verran paljon rokotteita, että ne kattaa nämä toiset annokset, eli sitä me ei nyt tällä hetkellä maahan lisää oteta. Ja tässä näkee, miten Suomessa on rokotettu, ja näinhän se on, että Suomessa erittäin hyvin on rokotettu kaikki rokotteet, jotka maahan tulee, niin hyvin nopeasti ne myös rokotetaan, ja tahti on tässä kiihtynyt. Tässä näkee tätä viikkovaihtelua, ja näkee siitä, että ehkä jotakin osviittaa antaa siitä, että meillä olisi mahdollisuus vielä lisätä tahtia, että me voitaisiin olla lähempänä noita huippupäiviä niin kuin joka päivä. Eli kun tulee lisää rokotteita, niin Suomessa kyllä antajia on ja niitä saadaan annettua. Sen takia meillä onkin nyt sitten jo varsin hyvä rokotuskattavuus. Eli tässä nähdään nyt vihreällä ne, jotka ovat saaneet yhden annoksen, ja sinisellä ne, jotka ovat saaneet kahden annoksen. Ja kun katsotaan tässä nyt vaikka henkilöitä yli 60 vuotta, niin siellä on näissä kaikissa ikäryhmissä jo 70–90% rokotuskattavuus ensimmäisen annoksen osalta, ja sitten tässä keski-ikäisissä myös hyvin voimakkaasti nousee tämä käyrä. Eli tämä on kyllä erittäin hienon näköinen. Meillähän on tavoitteena ja niin kuin ajatuksena kyllä, että kaikki halukkaat yli 16-vuotiaat olisi saanut ainakin yhden annoksen viimeistään heinäkuussa. Ja tämä näyttää nyt tällä hetkellä näillä rokotemäärillä, mitä tuossa äsken oli, niin ihan todennäköiseltä ja mahdolliselta. Kun katsotaan Euroopan tasolla, niin me näytetään varsin hyvältä, kun katsotaan näitä ensimmäisen annoksen saaneiden rokotuskattavuuksia. Eli tässä mitä tummempi väri, niin sen enemmän henkilöitä prosentuaalisesti on saanut ensimmäisen annoksen. Tuolla loistaa oikein tummana, taitaa olla Unkari, mutta muuten sitten me ollaankin tähtimaita. Tämä johtuu toki siitä, mikä tulee esiin tässä seuraavassa diassa, että meillähän on ollut semmoinen strategia, missä meillä on aika pitkä annosväli, ja me ollaan haluttukin tehdä juuri niin, että me saataisiin mahdollisimman nopeasti mahdollisimman monelle yksi annos. Ja tämän takia me ollaankin nyt sitten EU:n ihan kärkikastia. Sitten kun katsoo näitä kakkosannoksia, niin siinä me toki juuri tämän meidän strategian takia ollaan vielä jäljessä, mutta tässä on nyt tärkeää nimenomaan se, että me saadaan ensin kaikille mahdollisimman hyvä suoja sinne yhdestä annoksesta, niin sitten meillä on turvallisemmin voidaan antaa niitä kakkosannoksia. Eli tuossa kun vaikka katsotaan sit Ruotsia, niin on selkeästi alempana ja selkeästi erinäköinen profiili tuossa, kuinka paljon on annettu minkäkinlaisia annoksia. Toki sitten kun katsotaan maailman tasolla, niin on näitä joitakin maita, joilla on erittäin korkea rokotuskattavuus, jotka on varmaan monelle tuttuja mediasta. Ja sitten toki meillä on paljon maita, missä ei juurikaan ole edes aloitettu rokotuksia. Eli hyvin epätasaisestihan tämä maailmalla valitettavasti jakautuu. No, Suomen rokotusjärjestys on tehty lääketieteellisin perustein. Eli siinä on katsottu nimenomaan sitä, että kenellä on riski sairastua vakavasti, joutua sairaalahoitoon ja jopa menehtyä, ja siinä järjestyksessä on sitten rokotettu. Lisäksi tässä rokotusjärjestyksessä on tavoitteena myös ylläpitää terveydenhuollon kantokykyä, koska sekin on tietysti osa, jos meillä ei ole terveydenhuollon kantokykyä, niin silloin
myöskin koronakuolematkin lisääntyy. Ja sen perusteella tämä järjestys on tehty, joka nyt kattaa kaikki halukkaat ihan sieltä vanhimmasta ja 16 ikävuoteen asti. Nythän me ollaan jo hyvin tahdissa ja rokotetaan näitä riskiryhmien jälkeen tulevia. Toki vähän eri tahdissa eri kunnissa, mutta siinäkin on semmoista vaihtelua, että se on vähän niin kuin siinä voi yksi olla ensin ikään kuin edellä ja sitten yhtäkkiäkin toinen, että se riippuu aina vähän ne etenee silleen vähän niin kuin pyrähdyksittäin herkästi. Tämä rokotevalmisteen valinta on tämmöinen nyt tällä hetkellä puhututtava asia johtuen tästä 65 vuoden ikärajasta, joka on laitettu AstraZenecan rokotteelle. Mä käyn tässä nyt läpi tämän nykytilanteen. Tämäkin on semmoinen, joka elää, kun me opitaan enemmän, niin silloin me voidaan tarvittaessa tätä muuttaa. Mutta tällä hetkellä siis, kun puhutaan alle 65-vuotiaista, niin nyt jos me aloitetaan uusi rokotesarja, niin me aloitetaan se aina mRNA-rokotteella, koska me ollaan todettu, että tähän liittyy AstraZenecan käyttöön etenkin nuorilla, niin tämmöinen hyvin harvinainen, mutta vakava haitta. No meillä on sitten näitä henkilöitä, jotka onkin saanut ensimmäisen annoksen AstraZenecan rokotetta. He saivat sen ennen kuin oli huomattu, että on olemassa tämmöinen harvinainen haitta, niin heille on nyt päätetty antaa toinen rokoteannos mRNA-rokotteella. Eli siinä käytetään eri rokotevalmistetta. Tämä ei ole meidän ikään kuin ensilinjan valinta, eli yleisesti mieluiten käytetään samaa rokotevalmistetta, mutta tässä tilanteessa, kun me ei olla varmoja siitä sen rokotteen turvallisuudesta alle 65-vuotiailla, niin me ollaan koettu, että tämä on kaikista paras vaihtoehto. Ja tällä hetkellä on niin, että alle 65-vuotias ei voi saada AstraZenecan rokotetta, vaikka haluaisikin. No sitten 65 vuotta täyttäneelle ja sitä vanhemmalle, niin voidaan käyttää näitä kaikkia rokotteita. Ja uusien rokotussarjojen suhteen on nyt sitten päätetty, että henkilö saa itse päättää, minkälaisen rokotteen hän haluaa. Mutta tässä sitten, jos on kyseessä toinen rokote, niin annos, niin silloin suosittelemme voimakkaasti sitä, että otetaan samaa rokotetta kuin ensimmäisellä kerralla, koska se on se tutkittu ja parhaiten tiedossa oleva tapa rokottaa, mistä me tiedetään parhaiten myös ne haitat. Ja toki joskus joudutaan poikkeamaan tästä antamaan toista valmistetta myös yli 65-vuotiaille, mutta nämä on hyvin harvinaisia tapauksia. Esimerkiksi jos on tullut joku vakava allergia siitä ensimmäisestä annoksesta. Muuten sitten oikeastaan kolmas semmoinen erityisryhmä on nämä 16-17-vuotiaat. Heille voidaan käyttää vain Pfizerin Comirnaty-rokotetta. Se on ainoa, jolla on myyntilupa 16 vuodesta eteenpäin nyt tällä hetkellä. Eli heitä sitten rokotetaan vain sillä, eikä Modernan rokotteella. Tässä oli minun alustus. Kiitoksia. Kiitoksia Emmalle. Ja siirrytään seuraavaksi sitten Hanna Nohynekin puheenvuoroon. Hanna, ole hyvä. Joo, kiitos ja hyvää iltaa kaikille, jotka siellä sisätiloissa tätä kuuntelette. Mieluummin oltaisiin varmaan kaikki tuolla ulkona ihanassa auringonpaisteessa ja kevättä katsomassa, mutta päästään sinne kohta. Mä olen kerännyt tähän niitä kysymyksiä, joita te olette meille lähettäneet, ja käydään niitä läpi. Näitä tuli ehkä eniten, mutta toki otetaan sitten muitakin kysymyksiä, mutta nämä on etukäteen valmistettu. Kysymys on, että voinko sairastua koronaan, vaikka olen ottanut rokotuksen? Ja vastaus on, että voit, mutta sairastuminen on yleensä lievempi tai jopa oireeton. Me tutkitaan näitä tämmöisiä läpäisyinfektioita. Tartuntatautirekisterissä me voidaan liittää tartuntatautirekisterin infektiotiedot, eli PCR-varmistetut koronalöydökset, ja sitten rokotusrekisterin tiedot. Ja näin me ollaan tehtykin. Ja nämä viimeisimmät tiedot ihan tältä päivältä on, että siellä on yhteensä 1278 tämmöistä tapausta.
2,2 miljoonan rokoteannoksen jälkeen, mikä tarkoittaa, että 0,06% annetuista rokoteannoksista niin tämmöinen niin sanottu läpäisyinfektio tuli, joista valtaosa 90 niin oli ensimmäisen rokoteannoksen jälkeen ja sitten se 10 toisen rokoteannoksen jälkeen. Näistä yli 1000 niin oli 78 vuodeosastohoidossa olevaa ihmistä ja 10 tehohoidossa olevaa ihmistä. Ja kaikki loput muut oli sellaisia, että ne ei olleet sairaalahoidossa. Eikä me itse asiassa tiedetä, että minkä vuoksi heiltä sitten löydettiin tätä korona-PCR-positiivisuutta, että oliko se puhtaasti altistustilanteessa löydetty löydös tai oliko se sitten oireiden mukaisesti löydetty löydös. Eli tämä vaan antaa teille sitä niin kuin suuruusluokkaa siitä, että kuinka paljon tämmöisiä läpäisyinfektioita nyt minimissään on. Todennäköisesti niitä on enemmänkin, mutta että vastaus kysyjälle on se, että voi todella joko sairastua koronaan tai voi saada SARS-koronavirusinfektion ja mikään rokote ei siis ole 100-prosenttinen teholtaan. No, sitten kysyttiin sitä, että miten suojaan muita ottamalla koronarokotteen. Ja tähänhän sitoutuu myöskin se kysymys, että mitä tarkoittaa laumasuoja. Ja meidän vastaus on se, että suojaat muita kuin et itse infektoidu ja sairastu koronaan, etkä eritä virusta, eli tartuntaketjuja ei pääse syntymään niin helposti kuin rokottamattomilla. Laumasuoja, siitä käytetään montaa eri sanaa, on laumasuoja, on väestösuoja, on epäsuora suoja. Ja meillä on muitakin erilaisia taudinaiheuttajia kuin korona, jossa me laumasuojaa nähdään. Hyvä esimerkki on influenssa, että me pyritään lähipiirin rokottamiseen sen vuoksi, että influenssalle hyvin alttiit, hauraat ihmiset ei välttämättä itse pysty muodostamaan kunnollista rokotesuojaa. Tuhkarokko on myös sellainen, missä hyvin usein puhutaan laumasuojasta ja sen murtumisesta. Pneumokokissa niin ollaan nähty, kuinka pneumokokkikonjugaattirokote pikkulapsille annettuna on estänyt vanhempien ihmisten pneumokokkitauteja, itse asiassa lähestulkoon hävittänyt ne Suomesta. Ja samaten hemofiilusinfluenssa ja tyyppi B-tauti. Eli näitä esimerkkejä on siitä, miten rokotuskattavuus sitten näitä tartuntaketjuja estää. Ja katsotaan se käytännössä, miten se tapahtuu. Tässä on esimerkki tuhkarokko, jolla on hyvin iso tämä R0, eli tämä perusuusiutumisluku, tarkoittaa yksi infektion saanut, niin voi tartuttaa 15-20 altista ihmistä ympäristössään. Ja näette, että jos rokotuskattavuus on 0%, niin kuin tuolla vasemmalla ylhäällä, niin siellä, kun infektio tulee yhteisöön, niin se ihan räjähdyksenomaisesti siellä leviää. Jos rokotuskattavuus on 25%, niin se on edelleen aika voimakasta se leviäminen. Ja kun rokotuskattavuus on 50%, niin sielläkin tapahtuu leviämistä kohtuullisen nopeasti. Vasta sitten, kun lähestytään tuonne 75%, niin näette, että siellä tartuntaketjut hidastuu. Ja sitten kun saavutetaan se 90, niin sitten niitä tartuntaketjuja on hyvin vähän. Ja sitten tuossa 95, jota pidetään sitä laumasuojan rajana, että rokotuskattavuuden tuhkarokon osalta pitäisi olla 95%, niin näette, että siellä todella, jos infektio tulee tämmöiseen yhteisöön, joka on hyvin rokotettu, niin siellä se epidemia ei saa sitten enää jalansijaa. Ja tämä sama pätee tietysti koronalle, sen R0-lukema niin vaihtelee ajassa, se ei ollenkaan näin suuri kuin tuhkarokolla, mutta tämä periaate tässä on sama, että se mihin me pyritään on antamalla mahdollisimman monelle tällä hetkellä se ensimmäinen annos, jotta me päästäisiin hyvään kattavuuteen ja tällä tavalla näitä tartuntaketjuja pystyttäisiin sitten sillä kontrolloimaan tai jopa pysäyttämään sitten, kun me päästään tuonne rokotuskattavuuteen, ehkä noin 70%, saattaa olla enemmänkin, vähän riippuu siitä, mitkä muuntovirukset meillä sitten on silloin kesällä täällä vallalla, kun siihen runsaaseen 70% kattavuuteen päästään. No, sitten oli kysymys siitä, että voiko rokotettu henkilö levittää koronavirusta muihin, ja kyllä näin on, että varsinkin erityisesti yhden rokotuksen jälkeen niin se suojateho ei ole vielä niin korkealla kuin se on toisen annoksen jälkeen.
Toki sielläkin yhden annoksen jälkeen niin nähdään selvästi, että viruksmääriä eritetään vähemmän ja niitä eritetään lyhkäisemmän aikaa, mutta semmoista steriiliä immuniteettia ei yhden annoksen jälkeen saavuteta. Toisen annoksen jälkeen niin päästään paljon lähemmäksi sitä, mutta että tässä lainaan Ville Rannan erinomaista pilapiirrosta, jossa hän muistuttaa että steriili immuniteetti, niin sitä ei ainakaan lähiaikoina saavuteta, ja sen vuoksi meidän täytyy pitää kiinni näistä meidän varotoimista. No, mitä jos jää jostain syystä tehosterokote saamatta? Suojaako yksi rokotus tarpeeksi? Ja ehkä siihen osittain jo vastasin tuossa edellä. Toinen rokoteannos tarvitaan valtaosalla koronarokotteita. Tämä Janssenin eli Johnson & Johnsonin adenovirusvektorirokote on sellainen, missä ajatellaan, että yhdellä annoksella saadaan riittävän hyvä suoja, että sillä ainakin pärjätään toistaiseksi. Mutta valtaosa näistä rokotteista, mitä meillä on käytössä, niin niissä ajatellaan, että se on se kaksi annosta. Eli yhden annoksen jälkeen niin on suojaa joksikin aikaa, ja se suojaa rokotteen saajaa vakavilta taudimuodoilta erityisesti, mutta nämä tämmöiset oireettomat infektiot on vielä mahdollisia, ja silloin pystyy tosiaankin sitä infektiota levittämään ympärilleen. Paremman ja pidempikestoisemman suojatehon varmistamiseksi tarvitaan se toinen annos. Ja miten sitten rokotteen tehokkuus, miten se on rokotevalmisteen ja taudin vakavuuden ja annettujen annosten ja maan mukaan? Tässä on yhteenveto WHO:lta, jossa näette tuossa vasemmassa paneelissa, niin on oireinen tauti, eli on PCR-positiivinen ja on selvästi koronaoireita, kuumetta ja hengitysvaikeuksia ja niin edelleen. Ja näette siinä ensimmäisen annoksen ja toisen annoksen jälkeen, mikä se rokotteen teho on. Ja se teho näkyy tuolla vasemmalla menee vertikaalisesti, siinä näette, että 0-100%. Ja näette siinä eron, että ensimmäisen annoksen jälkeen teho on ihan kohtuullisen hyvä, mutta toisen annoksen jälkeen se selvästi paranee. Että tämä kertoo niistä tutkimuksista näillä eri rokotevalmisteilla, mitä meillä on ollut tiedossa. Ja sitten jos me katsotaan tätä rokotteen suojatehoa vakavaa tautia kohtaan, niin näette sielläkin, ensimmäisen annoksen jälkeen kohtuu hyvin, vakavalta taudilta saadaan suojaa, mutta toisen annoksen jälkeen niin se suoja pompahtaa ihan tuohon lähes 100%. Eli siellä ollaan niin kuin nähdään erinomaisen hyvin rokotteen suojateho. Näissä on valmistekohtaisia eroja, näissä on myöskin varianttikohtaisia eroja, mihin tämä graafi ei ota kantaa. Kaikki nämä tietysti vaikuttaa sit siihen, että minkälainen se rokotteen tehokkuus sitten kussakin maassa, kussakin hetkellä on. No, sitten kysyttiin sitä, että jos on sairastanut koronan, niin kannattaako ottaa rokotetta? Me tiedetään, että koronan sairastaminen antaa suojaa, joka kestää ainakin 9-12 kuukauteen. Ja mitä vakavamman koronataudin on sairastanut, niin sitä enemmän suojaa on. Sitä korkeammalle ne vasta-aineet nousee, sitä enemmän siellä on sitä solusitoista immuniteettia, joka on erityisen tärkeä vakavia tautimuotoja vastaan. Ja THL suositteleekin tällä hetkellä, että covid-taudin jälkeen annetaan rokote, annetaan kaksi annosta. Tämä, kun tulee tietoa lisää, niin voi olla, että me suositellaan, että annetaan yksi annos, mutta tällä hetkellä me annetaan kaksi annosta. Mutta tällä rokotteen ottamisella ei ole kauheata kiirettä, että heti kun on sairastanut, niin ei tarvitse mennä ottaa rokotetta, koska jonkin aikaa pärjää tuolla sairauden jälkeisellä suojalla. Jos ihminen sitten haluaa sen rokotteen heti miten sairauden jälkeen toivuttuaan, niin ei sille estettäkään ole, että se ei ole vaarallista sinänsä. Saattaa tulla ehkä jonkin verran enemmän paikallisoireita ja kuumetta ja lihassärkyä, että jos siellä on hyvin paljon vasta-aineita, jotka sitten reagoi sen rokotteen kanssa, niin siitä voi tämmöistä pikkujäynää tulla, mutta että vaarallista se sinänsä ei ole. No, jos otan rokotteen, niin pitääkö rajoituksia silti noudattaa? Ja vastaus on kyllä. Me annetaan erillisiä ohjeita toivottavasti jo ensi viikolla siitä, että mitä kaksi kertaa rokotettu voi sitten tehdä tai mitä ei kannata tehdä. Mutta tällä hetkellä, kun meillä on vanhempi väki suojattuna,
mutta nuoremmat aikuiset, jotka nimenomaan on niitä, joilla on eniten infektioita ja jotka eniten sitten välittää infektioita toinen toisillensa, niin tämmöisessä tilanteessa me edelleen toivotaan, että ihmiset jaksaisi noudattaa maskeja, etäisyyksiä ja suhtautua sillä tavalla koronaan, että se on meidän keskuudessamme edelleen ja sen vuoksi, niin vaikka on rokotettu, niin silti noudattaa näitä rajoituksia. Mutta tarkempia ohjeita siitä, mitä esimerkiksi kaksi täysin rokotettua, kahden annoksen rokotettua saa tehdä keskenänsä tai sitten rokottamattomien kanssa tai kerran rokotetun kanssa, niin siitä tulee tarkempia yksilöllisiä ohjeita meiltä. No, jos joku lähipiiristä pelkää rokotteen ottamista, niin miten voisin kannustaa häntä ottamaan rokotteen? Ja meidän keskuudessa on paljon ihmisiä, jotka pelkää piikkejä. Siihen on tietysti olemassa erilaisia keinoja keskustella ja ottaa mukaan rokotuspaikkaan oma kaveri, joka pitää kädestä kiinni. Ja pahimmassa tapauksessa voi ajatella, että antaa rauhoittavan tabletinkin sitä ennen. Se on äärimmäinen tilanne. Et kaiken kaikkiaan, jos me katsotaan, että mikä tämä rokotushalukkuus suomalaisissa on, niin kyllähän se on hyvää luokkaa, että kuinka monta rokotuspelkosta tuossa joukossa on, niin sitä en osaa sanoa, mutta että rokotushalukkuus kaiken kaikkiaan, kun me kyseltiin huhtikuun lopussa, niin näette, että ikäryhmästä riippuen tuolla ylimpänä on iäkkäämmät ihmiset, ja sitten siinä tullaan iässä alaspäin, näette, että mitä iäkkäämpi ihminen on, niin sitä halukkaammin hän rokotteen halus. Ja sitten mitä nuorempi hän niin on sitten hän miettii sitä, kuinka paljon siellä on rokotuspelkoa. En tiedä, mutta että siitä rokotuspelosta kannattaa puhua ennen kuin menee rokotuspaikkaan. Ja kannattaa katsoa, että mikä itselle on sitten se paras tapa, että sen pelon kanssa pystyisi elämään. Itse rokotus. Toimenpidehän on hyvin nopea, mutta se on lähinnä se pelko sitä ennen kuin kun pelätään, mitä siitä tulee. No, minkälaisia kokemuksia nyt on sit saatu, kun on ehditty rokottaa AstraZenecaa saaneita eri tehosterokotteilla? Onko ilmi tullut haittoja? Näitä AstraZenecan, kun on saanut kaksi annosta Astraa, niin me tiedetään tällä hetkellä Iso-Britanniassa tehdyistä tämmöisistä mix and match tyyppisistä tutkimuksista, missä on annettu Astraa ja RNA-rokotetta, että niistä tulee jonkin verran enemmän yleishaittoja, kuumetta, väsymystä, lihaskipua, mutta ne menee ohi päivässä parissa. Että niiden määrä on, jos kuumetta on tullut noin 12%, niin se on noussut noin 25%, kun on otettu tämä AstraZeneca ensin ja RNA sitten. Et siihen pitää varautua, että tämmöisiä paikallisoireita ja yleisoireita voi tulla jonkin verran enemmän. No, mitä eroja sitten eri rokotevalmistajien rokotteilla on? Meillähän on käytössä RNA-rokotteita, ne on BioNTech, Pfizer ja Moderna, Curevacin rokote tulee toivottavasti meille myöskin kesällä. Ja ylipäänsä niin niissä suojateho nähdään jo noin 11 vuorokauden kuluttua siitä ensimmäisestä annoksesta. Ja sillä on harvinaisena haittana tämmöinen vakava allerginen reaktio, jota on nähty noin 100 000. Sitten adenovirusvektorirokotteet, niin niiden suojateho alkaa jonkin verran hitaammin ja se pysyy korkeammalla jonkin verran pitempään kuin nämä RNA-rokotteilla. Ja siellä on nähty näitä harvinaisia haittoja, näitä veren hyytymishäiriöitä, joista käytetään tuommoista lyhennettä TTS, eli tromboottinen trombositopeeninen syndrooma. Ja niitä on havaittu keskimäärin 100 000 kohtaan. Ja tämähän on nimenomaan se syy, minkä vuoksi me ei suositella tätä rokotetta sitten alle 65-vuotiaille, vaan yli 65-vuotiaille, joilla on paljon vähemmän nähty näitä reaktioita, ja joilla sitten myöskin koronataudin omat haitat, sen aiheuttamat hyytymishäiriöt, niin on paljon suurempia kuin nuoremmilla. Toki erilaisia muitakin eroja on näiden kylmäketjuissa. RNA-rokotteet on paljon vaativampia kylmäketjuissa kuin adenovirusvektorirokotteet. Kuinka pitkään näiden rokotteiden suojateho kestää, niin sitä me ei vielä tiedetä, että aika tulee näyttämään sen sitten. Ja tutkimukset on näistä käynnissä, kuten meillä Suomessakin rekisteripohjaisesti seurataan. No,
Sitten oli kysymys siitä, että jos jouduttaisiin tulevaisuudessa kehittämään rokotteita uusia koronavariantteja vastaan, niin riippuuko jotenkin keväällä 2021 saamani rokotteen merkistä, voinko saada myöhemmin rokotteen uusia variantteja vastaan vai ei? Tämä on oikein hyvä kysymys, johon tällä hetkellä meillä ei ole ihan täyttä vastausta sen vuoksi, että näitä varianttirokotteita, joita räätälöidään ja joista varmaan loppukesällä jo voi olla, että on ensimmäisiä räätälöityjä myyntiluvallisena, niin sitten me arvioidaan, että mikä tuon alkusarjan ja sitten sen seuraavan räätälöidyn tehosteen, miten niitä pitää keskenänsä antaa. Et todennäköisesti on niin, että jos ollaan saatu RNA-rokotetta, niin sitten jatketaan RNA-rokotteella, mutta nämä yhdistelmärokotteet, niin ne on myöskin tulevaisuuden mahdollisuus, varsinkin jos ne tulokset niiden immunogeensuudesta ja tehosta on sellaisia kuin me toivotaan, niin sitten voi olla, että voidaan aloittaa Astralla ja jatkaa RNAlla ja sitten annetaankin proteiiniadjuvanttia sen jälkeen. Tämä on kaikki mahdollista ja tulevaisuuden erilaisia näkymiä. No, sitten kysyitte sitä, että milloin tämä Johnson & Johnson eli Janssenin koronarokote otetaan Suomessa käyttöön. Sillä hän on Euroopan lääkeviranomaisen EMAn antama myyntilupa. Ja Euroopan lääkeviranomainen kertoi viime perjantaina niistä sen haittareaktioista. Siihen myöskin liittyy tämmöinen TTS, tromboottinen trombositopeeninen verenhyytymishäiriö. Ei niin useassa tapauksessa kuin AstraZenecalla, mutta hyvin samansuuntainen. Ja tästä meidän on tarkoitus ensi viikolla sitten linjata, että mitenkä Suomen rokotustyökalupakissa, niin miten tämä rokote siellä sitten asettuu, että kenelle sitä on hyvä antaa. Ja Sputnikista on myös ollut kysymyksiä, että voidaanko Suomessa ottaa käyttöön. Ja meillä on periaatepäätös siitä, että Suomessa käytetään EU:n lääkeviranomaisen EMAn hyväksymiä myyntiluvallisia rokotteita. Sputnik-rokote on siellä tällä hetkellä siellä rullaavassa arvioinnissa jo. Ja jos se tulee saamaan Euroopan lääkeviranomaisen myyntiluvan, niin toki sitä voidaan sitten harkita, mutta tällä hetkellä se ei ole ainakaan tässä EU:n jäsenmaiden yhteisessä rokoteportfoliossa. Tuleeko se sinne, on vielä ennenaikaista sanoa. Haluaako Suomi tehdä sitten tämmöistä kahdenkeskistä sopimusta siitä? Sitäkin on ennenaikaista sanoa. Ja Suomessahan STM johtaa näitä rokoteneuvotteluita, että ehkä pikemminkin STM sitten pystyisi vastaamaan siihen kysymykseen. Ja sitten vielä taisi olla viimeinen kysymys siitä, tuleeko koronarokotteesta esimerkiksi influenssarokotteen kaltainen kausittain annettava rokote. Ja tämä on yksi skenaario, jos SARS-CoV-2 niin tulee jatkamaan voimakkaasti tautia aiheuttavana viruksena maailmalla, ja varsinkin jos se muodostaa erilaisia muuntovirusmuotoja, jotka sitten pystyy rokotteen suojan murtamaan, niin silloin ollaan tilanteessa, jossa voi olla, että joka vuosi tai joka toinen vuosi tarvitaan sitten tehosteannoksia. Vielä on ennenaikaista sanoa, miten tulee käymään, mutta että me valmistaudutaan siihen, että influenssarokotteita ja koronarokotteita voidaan antaa samanaikaisesti, jos näitä tehosteita sitten tarvitaan. Siinäpä oli kaikki, mitä olin valmistanut, ja varmaan otetaan sitten Marko sieltä kysymyksiä, mitä on tullut lisää, mihin näissä ei löytynyt vastauksia. Kiitoksia esityksistä molemmille. Jatketaan tosiaan näillä tarkentavilla kysymyksillä ja aloitetaan tällaisella yleisemmällä osuudella. Eli ensin kysymys tästä koronarokotteesta ja testeistä. Eli kannattaako mennä testiin, jos on ehtinyt jo saada influenssarokotteen, mutta saa silti flunssaoireita? Ja jatkokysymys tähän, että voiko itse rokotus aiheuttaa positiivisen koronatestituloksen? Rokote ei aiheuta positiivista koronatestitulosta PCR:ssä. Siinä ei ole elävää virusta, joka detektoituisi siellä. Vastainetesteissä täytyy olla sitten tarkkana, että minkälaista rokotetta on saanut. Jos on saanut tämmöisiä kiinalaisen Sinovacin tai Sinopharmin valmistavaa inaktivoitua rokotetta, niin vasta-aineanalyysit ei välttämättä silloin kerro sitä, että onko kysymys luonnoninfektiosta vai onko kysymys rokotteen antamasta vasta-aine-reaktiosta.
Eli testien suhteen niin PCR-testiä ei sekoiteta, tai ei sekoita siis luonnontautia ja saatua rokotetta. Sitten jos on saanut yhden annoksen rokotetta, niin kun puhuttiin tuossa aikaisemmin, niin silloin voi tulla täysin oireettomaksi tai oireelliseksikin virusinfektion saajaksi. Ja silloin, jos on syytä olettaa, että on kysymys koronasta, niin silloin testi kannattaa kyllä käydä ottamassa. Mä ehkä lisäisin tuohon vielä sen, että nämä rokotereaktiot, jotka tulee juuri rokotuksen jälkeen, niin nehän on aika monilta osin hyvin samantyyppisiä kuin sitten itse tämä tauti. Niin jos siinä ihan heti rokotuksen jälkeen tulee semmoisia hyvin tyypillisiä rokotusreaktion oireita, niin silloin ei tarvitse ihan heti mennä testiin. Mutta jos kuume jatkuu yli 3 päivää, tai jos tulee semmoisia oireita, kuten esimerkiksi hajuaistin tai makuaistin menetystä, jotka ei tyypillisesti liity tähän rokottamiseen, niin silloin kannattaa heti hakeutua testiin silloinkin. Kiitos. Jatketaan sitten koronarokotteen sisältämillä ainesosilla. Eli jos henkilö noudattaa erityisruokavaliota, esimerkiksi vegaani, halal, niin voiko silloin koronarokotteen ottaa? Kyllä voi. Eli nämä meillä käytössä olevat koronarokotteet, ne on kaikki halal, ne on kosher ja ne sopii myös vegaaneille. Eli sitä kautta ei tarvitse miettiä, mikä näistä sopisi. Kaikki ovat yhtä hyviä. Hyvä. No, koronarokotteiden turvallisuus puhuttaa tietysti yhä edelleen, niin kuin tuossa jo esityksessä otitte siihen kantaa, niin siihen pieni tämmöinen tarkentava kysymys. Eli mitä tähän mennessä tiedetään esimerkiksi mRNA-rokotteiden pitkäaikaisista haittavaikutuksista? Ja jos ei vielä tiedetä, niin millä tavalla tätä aiotaan tutkia? No, pitkäaikaiset haittavaikutukset, ne on harvinaisia, että valtaosa rokotteiden haitoista tulee ensimmäisen 6 viikon kuluttua siitä rokottamisesta. Harvinaisia myöhemmin tulevia haittoja, niitä toki seurataan. Suomessa meillä on seurantajärjestelmä, joka perustuu rekisteripohjaiseen analyysiin, eli me voidaan yhdistää sairaalan näistä HILMO-rekistereistä tai avohoitorekistereistä ja rokotusrekisteristä ihan yksilöllisesti yhdistämällä ja katsoa sitten, onko joitain tiettyjä tauteja niin ilmaantunut rokotetuilla enemmän kuin rokottamattomilla. Ja tällä tavalla me pystytään niin kuin löytämään sieltä signaaleita. Mutta tämmöiset pitkän ajan kuluttua tulevat vakavat haitat, niin ne on hyvin, hyvin harvinaisia. No, sitten kysymys koronarokotteisiin ja raskauteen liittyen, niin onko raskaana turvallista ottaa koronarokotetta ja voiko rokotteesta olla haittaa sikiölle tai toisaalta voiko rokottamattomuus olla vaarallisempaa? No, me tiedetään, että raskauden varsinkin toisessa kolmannessa ja kolmannessa kolmanneksessa, niin kun verrataan raskaana olevaa naista samanikäiseen ei-raskaana olevaan naiseen, niin siinä on jonkin verran lisääntynyt riski vakavampaan koronatautiin ja myöskin riskiä sitten syntyvälle lapselle. Ja tästä näkökulmasta sitten on otettu se kanta, että jos raskaana olevana naisella on lääketieteellisiä syitä, hänellä on joku perussairaus, jonka vuoksi korona olisi hänelle raskauden lisäksi niin vaarallinen, niin silloin hänen kanssaan voidaan keskustella siitä, että olisiko järkevää, että hän ottaa koronarokotteen, miettiä sitä hyötyhaittaa ja sitten useimmiten tämmöisissä tilanteissa päädytään rokottamaan. Näissä tehotutkimuksissa, jotka on tämän myyntiluvan pohjana, niin siellä raskaana olevia ei otettu tutkittavien joukkoon, eli kaikki tämä tieto raskaana olevien rokottamisen tehosta ja rokottamisen turvallisuudesta, niin se kertyy tässä koko ajan seurantatutkimuksen avulla. Ja tässä tärkeässä asemassa on Iso-Britannia ja Yhdysvallat, jossa eniten on raskaana olevia rokotettu sekä AstraZeneca-rokotteella että RNA-rokotteella. Ja se, mitä me toistaiseksi tiedetään näistä naisista, joiden raskaus on päättynyt joko synnytykseen tai sitten sikiön menetykseen,
niin siellä ei ole tullut esille mitään sellaista poikkeavaa turvallisuussignaalia, joka kertoisi meille siitä, että se mitä tapahtui, niin johtui rokotuksesta. Että nämä niin kuin odotusarvot siitä, kuinka paljon elävänä syntyy ja terveenä syntyy ja kuinka paljon ennenaikaisia synnytyksiä tai pienipainoisia, ne on ihan samanlaisia ollut rokotetuilla ja rokottamattomilla. No entä jos vasta suunnittelee raskautta, niin voiko silloin ottaa rokotteen ja liittyykö siihen mahdollisesti jotain suoja-aikasuosituksia? No tässäkin niin ollaan otettu se kanta, että jos on tämmöiset lapsen toive ja on erilaiset hoidot päällä, niin niitä ei tarvitse pysäyttää rokottamisen ajaksi. Se, mitä me tiedetään eläinkokeista ja solukokeista, on, että nämä meillä käytössä olevat rokotteet, niin niihin ei liity mitään semmoisia sikiön epämuodostumien viittaavia löydöksiä. Eli siitä näkökulmasta on turvallista tulla raskaaksi myöskin rokottamisen hetkellä. Eli meidän suositus on se, että ei tarvitse pitää mitään varoaikaa siinä rokotuksen ja raskaustoiveen välillä. No, jos tämä rokotteiden turvallisuus yhä puhututtaa tai mietityttää, niin mitä suosittelisitte luotettavaksi rokotustiedon lähteeksi THL:n omien sivujen lisäksi? No, paljon meidän sisarlaitoksilla on hyvää tietoa. On Ison-Britannian CRARin ja sisarlaitoksen Public Health Englandin sivulla on paljon hyviä tietoja. Sitten tietysti lääketieteellinen kirjallisuus. Just runsas viikko sitten tuli Amerikan lääkäriliiton lehdessä katsaus raskaan olevien naisten koronariskeistä. Ja sitten New England Journalissa tuli myös puolitoista viikkoa sitten raskaana olevien rokottamisen turvallisuudesta. Että kyllä ne tietysti on tämmöisiä lääketieteellisiä julkaisuja ja sisarlaitosten sivuja, joiden puoleen sitten kannattaa kääntyä. Se tietysti vaatii sitä, että osaa englantia, mutta että me pyritään omille sivuillemme myöskin sitten niitä tärkeimpiä asioita tuomaan, että meidän sivuilta pitäisi niin kuin lyhkäisessä muodossa suomen kielellä ja ruotsin kielellä löytyä näitä asioita myös. Kiitos. Siirrytään sitten rokotusten etenemiseen liittyviin ja rokotusväleihin liittyviin kysymyksiin. Aloitetaan tällä rokotusten kohdentamisella. Mitä tiedetään siitä tällä hetkellä? Millä periaatteella sitä mahdollisesti Suomessa tehdään? Joo, eli siitähän tuli valtioneuvoston asetus, että nyt toukokuun ajaksi otetaan käyttöön tämä kohdennus. Ja se menee niin, että aina loppuviikosta katsotaan, onko mitään aluetta Suomessa, missä tämä korona-ilmaantuvuus olisi ollut yli tietyn rajan. Ja jos on, niin tietyt rokotteet kohdennetaan tälle alueelle tai näille alueille. Sitten siitä on ihan tarkat suunnitelmat, miten se jaetaan, jos näitä alueita on useampia. Nyt käytännön syistä tämä koskee oikeastaan vain Modernan rokotetta. Asetuksen mukaan koskisi AstraZenecan rokotetta myös, mutta tällä hetkellä meillä ei AstraZenecalle ole semmoista tarvetta, niin kohdennetaan vain niitä Modernan annoksia, jotka jää yli, kun ensin on katsottu, että missä tarvitaan kuinka paljon kakkosannoksia. Tämä on nyt kerran tehty, eli viime viikolla oli yksi alue Suomessa, Päijät-Häme, jossa ilmaantuvuus oli yli tämän raja-arvon, ja nyt sitten tällä viikolla sinne on kohdennettu sitten enemmän rokotteita kuin muualle. Kiitos. Ja jatketaan tällä rokotusvälillä. Mainitsitte esityksissä, että ei haittaa, jos rokotusväli venyy vähän 12 viikkoa pidemmäksi, mutta voiko se olla lyhyempi, jos kävisi niin hyvin, että rokotteita olisi enemmän tarjolla? No, se mitä me tiedetään ihan immunologisten periaatteiden pohjalta on, että hyvin lyhkäiseen väliin ei kannata mennä. Tämä pätee sekä RNA-rokotteisiin että adenovirusvektorirokotteisiin. Että tiedetään, että myyntilupa on annettu RNA-rokotteille 3-4 viikkoa, mutta se johtuu siitä, että kun oli kiire tehdä niitä tutkimuksia silloin pandemian alussa, niin lääkevalmistajalle ei ollut mahdollisuutta kokeilla erilaisia väliaikoja. Mutta se, mitä me tiedetään tällä hetkellä vasta-aineanalyysien pohjalta ja miten ne sitten kääntyy rokotteen tehoksi käytännössä, niin on, että tämä pidempi väli niin on parempi. Tietysti siinä on se kysymys sitten, että jos ollaan hyvin
hankalassa epidemiatilanteessa, missä on paljon virusta liikenteessä, ja varsinkin jos ne virukset on sitten muuntoviruksia, joille rokotteet ei anna hyvää suojaa, niin silloin on tietysti tilanne toinen, mutta näin niin kuin periaatteessa niin on parempi, että se on siellä kauempana tästä 3 viikosta kuin lähempänä sitä. Hyvä. Mitä sitten tiedetään lasten rokottamisesta? Nythän on tilanne, että vain yli 16-vuotiaiden rokottamiseen on myyntilupia näillä rokotteilla, niin onko meillä jotain ennakkokäsitystä siitä, miten lasten rokottamisen suhteen tullaan etenemään? On itse asiassa. Ennakkokäsitys on se, että BioNTech Pfizerin rokote on saanut Yhdysvaltain lääkeviranomaiselta FDA:lta eilen myyntiluvan, ja Yhdysvaltain kansallinen rokotusasiantuntijaryhmä pitää huomenna kokousta, joka on kaikille maailmalle avoin. Et jos teille ohjelma on huomisillaksi, niin kello 18 lähtien voitte katsoa, miten yhdysvaltalaiset kollegat keskustelevat siitä, että keille 12-15-vuotiaille niin rokotetta tulisi antaa. Euroopassa Euroopan lääkeviranomainen tekee päätöksiään kesäkuussa. Milloin tarkalleen kesäkuussa emme tiedä, mutta että sen jälkeen niin sitten Suomessakin linjataan, ja me ollaan siihen THL:ssä jo valmistauduttu, että meillä on lasten rokottamisen alatyöryhmä, joka sitten katsoo meillä, että mikä on lasten tautitaakka ja Suomessa ja mikä on myöskin vanhempien halukkuus rokotuttaa lapsia ja kuinka tehokasta ja turvallista se on, niin tältä pohjalta sitten Suomessakin niin tullaan suositus tekemään. Se me tiedetään, että 12-15-vuotiaat RNA-rokotteille, niin heidän vasta-ainevasteensa on vielä parempia kuin nuorten aikuisten, että niin kun rokotteet on heille hyvin tehokkaita. No, olemme saaneet myös kysymyksiä paljon ei-kansalaisten rokottamisesta. Eli mikä on käytäntö? Voivatko Suomessa pysyväisluontoisesti töissä tai opiskelemassa olevat ulkomaan kansalaiset saada Suomesta rokotteen, ja jos niin, mistä? Kyllä voivat saada, eli meidän kaikkien edun mukaista on, että mahdollisimman iso osa niistä ihmisistä, jotka täällä meidän kanssa ovat, niin saavat rokotteen, ja myös EU:n alueella on tästä sovittu. Tämä ei koske semmoista ihan satunnaista turistia, jota nyt toki ei vielä kauheasti ole, mutta jos on ikään kuin pitkäaikaisesti tai jopa pysyvästi täällä Suomessa, niin voi saada täältä rokotteen sieltä kunnasta, jossa oleskelee. Kiitos. No, sitten vielä pieni tarkennus tähän AstraZenecan rokotteeseen. Meiltä löytyy myös paljon ihmisiä, jotka haluaisivat saada sen rokotteen nopeammin kuin mitä heidän rokotusvuoronsa näillä näkymin on tulossa. Niin onko mahdollista saada AstraZenecan rokotetta, jos on alle 65-vuotias, jos sen haluaa? No, nämä on just niitä asioita, joita on tarkoitus tällä viikolla keskustella. Tässä on kysymys myöskin juridisista seikoista, että jos meillä on kansallinen suositus, että 65-vuotiaille ainoastaan ja sitä vanhemmille rokotetta annetaan, mutta ei sitä nuoremmille, niin onko silloin tämmöinen ihminen, joka ottaa sen omasta halustaan, niin onko hän lääkevakuutuksen piirissä. Että nämä on niitä kysymyksiä, mitä meidän pitää selvittää, jotta me voidaan sitten antaa luotettavaa ohjeistusta, ettei tule mitään yllätyksiä sitten. Eli just tämän takia meillä on nyt se ohjeistus, joka tuossa aikaisemmin käytiin läpi, että ei saa valita nämä alle 65-vuotiaat, mutta korostan sitä, että se on se tämänhetkinen. Et kun saadaan lisätietoa, niin voi olla hyvin, että nämäkin asiat muuttuu. Hyvä. No, tuosta suojatehosta puhuttiin tuossa Hannan esityksessä, mutta tarkennatko, Hanna, vielä, että miten tämä rokotteiden suojateho on määritelty? Eli kun sanotaan, että rokotteen suojateho on vaikkapa 90%, niin mitä se itse asiassa tarkoittaa? Joo, olisi pitänyt taas ottaa se algoritmin mukaan, viime kerralla se käytiin läpi. Siis rokotteen teho lasketaan, että se on 1-riskisuhde, ja se kerrotaan 100 ja laitetaan prosenttiluku perään. Ja se riskisuhde tarkoittaa sitä, että kuinka paljon sitä estettävää tautia ilmenee rokotetuilla, verrataan sitä rokottamattomiin. Ja tästä saadaan se suhdeluku sitten. Eli se on suhdeluku taudin ilmaantumisesta rokotetuilla versus rokottamattomilla. Sitä se tarkoittaa.
Ja se kannattaa itsellensä piirtää, että ymmärtää, että yksi miinus riskisuhde ja sitten katsoa, että jos ilmaantuvuus on esimerkiksi 10-kertainen rokottamattomilla versus rokotetuilla, niin ymmärtää, mistä se muodostuu. Voitaisiin ensi kerralla ottaa se ja tehdä se, piirtää se vaikka tuonne. Joo, tämä on aika vaikea asia tavalliselle ihmiselle ehkä ymmärtää, mutta selitys oli hyvä. Sitten vielä vähän eripäin pallotellaan näitä asioita. Eli jos sitten käy niin, että sai tietää todennetusti koronatartunnasta ensimmäisen rokoteannoksen jälkeen, niin pitääkö silloin mennä vielä ottamaan toinen annos? No meidän nykyohjeen mukaan niin kyllä annetaan vielä se toinenkin annos, mutta niin kuin Hanna tuossa aikaisemmin sanoi, niin voi olla, että tästä jossakin vaiheessa luovutaan, kun meillä on tarpeeksi tietoa siitä, kuinka hyvän suojan antaa tämmöinen kombinaatio, että tauti ja rokote. Mutta tässä on sama juttu kuin siinä, että olisi sairastanut jo ennen sitä ensimmäistä annosta, että siinä ei ole kiire. Eli tässä voi pidentää sitä väliä hyvin ja ottaa sitten sen toisen annoksen vasta myöhemmin, jopa kuukausien päästä sitten. Hyvä. No miltä näyttää sitten rokotetuotannon tulevaisuus? Eli onko teillä arviota siitä, että tuleeko näistä rokotteista tulevaisuudessa olemaan pulaa vai kattaako rokotetuotanto tarpeet? No siis tällä hetkellä on maailman terveysjärjestö tehnyt sen arvion, että koko maailman lähes 8 miljardia ihmistä oltaisiin rokotettu vuoden 2024 alkuun mennessä. Ja tämähän riippuu monesta jos-asiasta, että jos tuotantokapasiteettia saadaan lisättyä ja jos virus ei muunnu liikaa ja niin edelleen. Et kyllä tässä ollaan niinku semmoisten perimmäisten kysymysten ääressä, että et silloin kun lähdettiin korona rokottamaan, niin kaikki maat oli sitä mieltä, että tässä globaalinen tasa-arvo on tärkeää, että kaikkien maiden pitää saada rokotteita, mutta kuten ollaan nähty, niin Afrikassa on vielä maita, joissa ei koronarokottaminen ole edes alkanutkaan, ja he on lahjoitusten varassa, ja monessa maassa, 43 maassa, on vain yksi ainoa rokote käytössä, ja sitäkin muutama prosentti väestöstä on rokotettu. Että kyllä tässä on aika paljon vielä tehtävää, että ennen kuin sit ollaan siellä, että koko maailman väestö olisi saanut rokotteen. Ja varsinkin jos tästä nyt sitten tulee semmoinen, että tarvitaan vuosittain tai joka toinen vuosi tehosteannoksia, niin kyllähän se tarkoittaa sitä, että meidän rokotetuotannon kapasiteettia pitää lisätä. Paljon ollaan käyty keskustelua siitä, pitäisikö lisenssit vapauttaa, että tämä IP-oikeuksien höllentäminen olisi tärkeää, mutta se on vain yksi steppi tässä isossa kuviossa, jossa tarvitaan tehtaiden rakentamista ja laadunvarmistusta ja myöskin kylmäketjun pystyttämistä. Siinä on iso kapasiteetin rakentaminen. Hyvä. No, siirrytään sitten viimeiseen aiheeseen, eli koronarokotustodistuksiin. Mitä sen kehittämisestä tällä hetkellä tiedetään? Joo, tämän koronarokotustodistuksen toteuttaminen on juuri meneillään ja se tullaan Suomessa toteuttamaan Omakanta-palveluun, eli tänne kanta.fi, mistä myös näkee muita omia terveystietojaan. Sinne tulee ensin nyt tämän kuun lopulla tämmöinen kansallinen todistus ja sitten heinäkuun aikana niin tämmöinen EU-tason yhteinen koronatodistus. Tämä on siis todistus siitä, että on saanut rokotuksen. Sitten tähän EU-todistukseen myös liittyy nämä vaihtoehdot, että se voi olla myös todistus siitä, että on sairastanut taudin, tai todistus siitä, että on käynyt vastikään testissä. Tämä on maksuttomasti siellä kanta.fi:ssä, ja sieltä sen voi joko tulostaa tai sitten omasta puhelimestaan näyttää silloin, kun on tarvetta tätä todistusta näyttää. Nyt kun tämä tulee käyttöön tässä toukokuussa, niin tulee kestämään vielä hetken aikaa ennen kuin kaikkien teidän, jotka olette jo rokotuksessa ollut, niin rokotus sieltä heti näkyy, eli siitä ei kannata heti huolestua, että siellä olisi joku virhe, että ihan rauhassa odotellaan, niin niitä tulee sinne näkyville. Toki myöskin on vähän epäselvää vielä, että mihin sitä käytetään, koska
nyt vielä tälle kansalliselle todistukselle ei ole mitään semmoista määriteltyä varsinaista käyttötapaa, ja sitten tätä EU-tasosta on tarkoitus käyttää esimerkiksi matkustamisessa, mutta siinäkin sitten jokainen maa kuitenkin vähän itse päättää, että minkälaiset kriteerit heillä on maahantuloon. Että tämä on kyllä semmoinen, mistä me vielä sitten saadaan lisätietoja kesän aikana, ja ihan rauhassa voidaan odotella, että ne omat todistukset tulee sinne. Sitä ei tarvitse sieltä ihan heti olla tulostamassa. Hyvä, mutta tekninen kehitystyö kuitenkin koko aika edistyy. Kyllä. Tuleeko teille tässä vaiheessa vielä jotain muita asioita mieleen, mitä haluaisitte nostaa kuulijoille? Ei oikeastaan muuta kuin jaksaa, että ei tämä vielä ole ohitse, vaikka olisi saanut yhden tai kaksikin rokoteannosta, että pitää vielä jaksaa. Siinä oli loppuun hyvä kiteytys. Ennen kuin lopetetaan, niin muistutan vielä, että meillähän tämä koronarokotuswebinaarien sarja jatkuu, eli seuraava yleisötilaisuus on 27.5. Se on myös torstai, ja aika on tämä sama, 17.30. Kiitoksia kaikille katsojille ja oikein mukavaa kesäillan jatkoa.